Tänään asennamme Stigan A1500 autonomista robottiruohonleikkuria, joka toimii täysin ilman rajakaapeleita. Asennus on virtuaalinen ja se tehdään Stiga Go-appilla. Mallistossa löytyy myös pienempiä sekä isompia malleja, jopa 10 000 neliöön asti. Asennus on samanlainen, oli kyseessä sitten mikä tahansa Stigan A-mallin robotti. No niin, tässä meillä nyt on tää A1500. Lähdetään avaamaan pakettia ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Paketista löytyy itse robotti, sitten latausasema, jonka sisälle on asennettu referenssiasema. Täältä löytyy jatkojohto, latausaseman ruuvit, referenssiaseman teline, varateriä, turva-avain sekä ohjekirja. Ja täältä meiltä löytyy vielä virtalähde. Seuraava askel asennuksessa on löytää latausasemalle oikea paikka. Siihen meillä on 2 vaihtoehtoa. Ensimmäinen vaihtoehto on löytää latausasemalle todella avara paikka. Tässä tapauksessa voidaan jättää referenssiasema latausasemaan sisälle. Toinen vaihtoehto on ehkä se yleisin. Asennetaan latausasema seinän viereen, mutta tässä tapauksessa referenssiasemaa pitää siirtää latausasemasta pois. Kun oikea paikka on löytynyt, kiinnitetään latausasema maahan. Kun latausasema on kiinnitetty, kytketään virtalähde siihen. Sen jälkeen töpseli seinään. Seuraava askel on ottaa Stiga Go-applikaatio käyttöön. Se ladataan joko App Storesta tai Google Play-kaupasta. Otetaan puhelin käteen ja lähdetään asentamaan. Robotti kytketään päälle laittamalla turva-avain sisään. Kun turva-avain on paikallaan, painetaan on-nappia. Tämän jälkeen lisätään robotti talliin ja muodostetaan pariliitos. Appi skannaa ensin robotin ja sitten referenssiaseman. Nyt laitepari on muodostettu. Tämän jälkeen määritetään latausasema. Rekisteröimällä robotin saat jopa 5 vuoden takuun. Valitse seuraavaksi suosikki huoltoliikkeesi. Aktivoidaan yhteyspaketti. Tämä voi kestää muutaman minuutin, jonka jälkeen kalibroidaan telakointiasema. Jos robotti on ollut pitkään telakointiasemassa, vedä se ulos ja aseta se takaisin. Kun robotti on paritettu, robotti ottaa 3 askelta eteenpäin. Silloin se tietää sen tarkan sijainnin pihalla. Nyt robotti on valmis tallentamaan ensimmäisen leikkuualueen. Voit harjoitella robotin ohjaamista tai lähteä suoraan tallentamaan ensimmäisen alueen. Aja ensin robottia aloituspisteeseen ennen kuin aloitat tallennuksen.
Voit joko ajaa normaaliajoa, jolloin robotti tallentaa jokaisen liikkeen, jonka teet, tai vaihtoehtoisesti käyttää piste pisteeseen ajoa. Tällä napautat itse pisteitä ja robotti piirtää suoria rajoja pisteiden välillä. Kun alue on tehty, seurataan robottia, kun se kiertää alueen kertalleen. Tämän jälkeen tehdään telakointipolku. Telakointipolku pitää olla 3 metrin suora pätkä. Aloitetaan tallennus ja ajetaan robotti latausasemaan. Kalibroidaan terät, jotta saavutetaan paras mahdollinen leikkuutulos. No niin, nyt meillä on perusasennus tehty, eli meillä on yksi leikkuualue ja sitten meillä on telakkapolku latausasemaan. Lähdetään kuitenkin vielä tekemään toinen alue ja linkitetään ne sitten vielä yhteen. Päästään lisäämään uusi alue kohdasta oma piha, puutarha ja lisää uusi alue. Tehdään toinen alue samalla tavalla kuin ensimmäinen. Nyt kun meillä on 2 leikkuualuetta tehtynä, linkitetään ne yhteen. Eli ajetaan polku alueelta 2 alueelle 1. Kiinteät ja tukevat esteet ei tarvitse rajata pois, mutta esimerkiksi kukkapenkit ja pienet puskat on hyvä rajata pois. Näytän nyt, miten este tehdään. Pääset lisäämään uuden esteen kohdasta oma piha, esteet, lisää uusi este. Ajetaan robotti esteen viereen ja klikataan valmis. Kierrä este ja tallenna se. No niin, nyt on robottiruohonleikkuri asennettu ja kaikki valmista. Kiitos kun katsoit videon loppuun ja toivottavasti tästä oli apua sinulle.